Ei mennyt pimeä remontti ihan putkeen. Katsotaan piirustuksista, mitä täällä oli tarkoitus tehdä. Kuule, mä tällaisissa pikkuhommissa mitään suunnitelmia tai kvittisotaa tarvita. Onhan se nyt paljon ekologisempaa ilman paperia. Kosteus on levinnyt jo pohjarakenteisiin. Kaikki pitää purkaa ja kuivattaa pari viikkoa. Aivan. Nyt ei olekaan tarvinnut ilman kostutinta käyttää. Eli halvalla sait, mutta mikään ei onnistunut. Ja kukaan ei vastaa vahingoista. Harmaan talouden välistävetäjä ottaa aina enemmän kuin antaa. Mustatulevaisuus.fi